Hei Mika, nyt ei ole enää tarvetta kilpailla. Totta, voidaan keskittyä asiakkaisiin. Ja näille ei ole enää mitään tarvetta. Hei. Nyt on mennyt muutama kuukausi siitä, kun yhdistettiin. Miltä tuntuu? Kiitos. Hyvältä tuntuu ja odotukset vielä korkeammalla ensi vuotta silmällä pitää. Mikä on parasta? No parasta on ollut se, että me ollaan pystytty meidän nykyisille asiakkaille kertomaan, että nyt ja tulevaisuudessa me pystytään tarjoamaan heille entiset hyvät palvelut, mitkä he on tottunut samoilla upeilla ammattilaisilla höystettynä ja sitten paljon laajempi palvelukonsepti. Mitkä Mika sun fiilikset on? Erittäin hyvät. Me haluttiin yhdistyä Techmillin kanssa muutamasta syystä. Ihmiset, freshet ideat, hyvät asiakkaat ja tietysti se markkina-asema, mikä me saatiin tässä yhdistymisessä. Ja kaikki ne on tullut ja vähän enemmän. Techmill ja ANC on vuosikausia tehnyt kielikoulutusta, kulttuurivalmennusta. Me jatketaan sitä entistä vahvempana. Sen lisäksi yritykset nykyään käyttää entistä enemmän erilaisia digitaalisia ratkaisuja viestintää. Puhutaan digimarkkinoinnista, me tehdään paljon e-bookkeja asiakkaille, me tehdään webinaareja, sisällöntuotantoa, web-sivujen lokalisointia, kaikki tämä monikielisesti. Ja tiedätkö, näiden muutamien viikkojen aikana, nyt kun ollaan käyty Techmillin nykyisissä asiakkaissa kertomassa näistä uusista ratkaisuista, niin vastaanotto on ollut tosi hienoa. Ja mä oon aina korostanut siellä sitten, että meillä on ainakin kaksi todella hienoa tekijää, jotka erottaa ja tuo meidät hienosti esille tässä kilpailukentässä. Yksi on se, että meillä on talossa yli 200 loistavaa pedagogista ammattilaista, jotka pystyy näitä palveluja tuottamaan. Ja toinen tietysti ihan luonnollisesti se, että me pystytään lokalisoimaan kaikille maailman kielille. Ja tämä on ollut aika kova paketti ja mä uskon, että tämä vie meitä vahvasti eteenpäin ensi vuonna. Samaa mieltä. Varmasti Suomen osaavia ja kokeneet porukka monikielisessä viestinnässä. Juuri näin. Mika, mitä vuonna 2017? No, me ollaan yhteydessä kaikkiin meidän asiakkaisiin ja me halutaan varmistaa, että he menestyvät monikielisesti. Sovittu. Sovittu.